Eli tervetuloa. Yhteiskunta on teema. Ja mä lupasin tuolla YouTubessa, että puhutaan muutamista sanoista. Eli tykätä ja pitää ja kiinnostaa ja houkutella. Ja oliko siellä joku muu? Joku meidän seuraaja on toivonut niitä, niin siksi. Mutta yhdistetään se tähän meidän aiheeseen. Eli meillä on nyt yhteiskunta aiheena ja puhutaan muutamia asioita siitä ja myöskin harjoitellaan kertomista. Ja lähdetään liikkeelle tästä. Mitä sä tykkäät eniten tehdä Suomessa tai sit voit verrata myöskin sun vanhaan kotimaahan tai ihan globaalisti, että mitä sä tykkäät eniten tehdä. Ja nyt yritä ajatella tätä sillä tavalla, että niin kuin, mitä yhteiskunta, mitä mahdollisuuksia yhteiskunta antaa, niin siitä näkökulmasta, mitä sä tykkäät tehdä eniten Suomessa tai voit valita toisenkin paikana. Joo, minä yritän vastata. Esimerkiksi eniten minä tykkään tehdä urheilu Suomessa, urheilla, koska täällä on paljon tosi hyviä paikoja, missä minä voi tehdä urheilla. Lisäksi minä tykkään Suomen kesä, mutta tänä vuonna kesä oli vähän huono, koska tänä vuonna oli tosi paljon sateisia päivä. Mutta mitä toivon, että elokuussa. Toivon, että elokuussa on parempi. Ja joo. Minä voin tehdä paljon urheilla ulkona. Joo, mäkin toivon, että olisi mahdollista. Vielä sellainen pieni intiaanikesä voisi olla ihan kiva nyt vielä elokuun lopussa. Katsotaan, tuleeko. Elokuun vasta alkoi. Joo, tuliko sulle Tao jotain mieleen, mitä tykkäät tehdä? Alussa Suomessa oli tosi haastavaa, koska täällä on pitkä ja pimeä talvi. Ei ollut paljon tekemistä ja toisaalta puhuin niin huono suomea. Myös oli vaikea löytää työtä. Se oli vaikea aika, mutta onneksi olin opiskelumassa kuitenkin työvoimatoimistossa kieltä. Ja sitten, mutta sitten silloin en osannut, että esimerkiksi suomalaiset menevät kesällä mökille. Silloin oli myös ihmeellistä juttu, koska miksi Suomessa oli jo niin rauhallista, niin hiljaista, miksi vielä minä mökille en tajunnut. Vasta kun minä olin jo tuttunut kaikkiin ja minä olin rauhoitunut, tai en minä tiedä, onko se sopiutunut tähän kulttuuriin, sitten mökille käyminen ja luonnossa käveleminen, mökki, tämmöinen metsässä seikailu tai Lappissa käyminen tulivat ihan hienoksi asiaksi.
Tuliko ne sulle tärkeiksi vai niin kuin mukaviksi asioiksi? Joo, se ajan myötä, sen vaiheessa, se oli silloin vaiheessa, kun se välillä, kun se alussa oli vaikea vaiheessa, sitten tuli tämmöinen totutumisen, sopeutumisen vaihe, sitten sopeutumisen jälkeen sitten semmoinen totuminen vaihe, totumisen vaihe, nyt taas toinen vaihe, mutta silloin enää tätä, onko se ennen kouluna oli jo se mukissa käyminen. Mukissa käyminen ja tämä Lapissa käyminen oli niin uskomaton. Uskomatonta. Uskomatonta tai uskomaton kokemus tai jotakin sellaista. Joo. Onko teillä jotain sellaista, mitä kaipaatte? Tai siis varmasti on tosi paljon sellaisia, mutta niin kuin nimenomaan tekemistä, mitä Suomessa ei voi tehdä, mutta sun kotimaassa voi tehdä. Mulle se kävi Kiinassa toukokuussa. Ja se Kiinassa taas on semmoinen yömarkkinat. Se joo. Koko yö saa syötä, saa mennä. Niin paljon ihmisiä, mutta Suomessa ei ole mitään, eikä vain olla hiljaa kotona. Joo. Onko ne niin kuin aina vai onko ne joku sesonki aika? Aina, joka päivä. Joo. Koska minä asuin silloin jo se kaupungissa tietysti. Joo. Helsingissä on vaikka minä asuin Helsingissä. Oh, Suomessa on muokin tämmöinen baari ja paljon. Joo. Minä en käy baarissa. Niin, jos sä et tykkää käydä baarissa, niin sitten ei ole mitään. Tyhjiä katuja. Joo, ei ole mitään. Joo, kyllä. Ihan varmaan toi. Ja kun menee matkustaa tai menee toisiin paikkoihin, niin se on ihan se yöelämä on aivan erilaista. Et Suomessa ehkä kesällä vähän, mutta talvella kaikki ihmiset on jossain sisällä. Joo. Onko Diima sulla joku sellainen asia, mitä haluaisit tehdä Suomessa, mutta ei voi? Minä en ymmärtänyt kysymystä. Että onko joku sellainen asia, mitä sä voit tehdä sun vanhassa kotimaassa, mutta Suomessa ei ole tätä mahdollisuutta? Minä en tiedä. Minä voin tehdä kaikki, mitä minä olen tehnyt kotimaassani. Okei. Mä voin tehdä täällä kaikkea sellaista, mitä tein. Joo, okei. Sitten sulla ei ole ehkä sen tyyppisiä harrastuksia. Toi urheilu on kyllä aika hyvä, koska sitä voi tehdä normaalisti melkein missä vaan. Joo, mutta sä kerroit, että on hyviä mahdollisuuksia täällä. Joo, okei. Hyvä. Joo, yksi asia. Kiinassa on se yksi tärkeä, joo, minä unohdin, että minä voin tori tanssi. Niin paljon ihmisiä tanssita torilla. Ja se Suomessa ei ole mitään mahdollista. Joo, se on aika, voi olla, että ihmiset huomaavat, jos menet tanssimaan torilla. Joo. Miksi ei? Kai sitä voisi tehdä, mutta se ei ole normaalia, ei ole tavallista. Joo. Kyllä. Minulla on ajatus, mitä minä ei voi tehdä Suomessa. Esimerkiksi kotimaassa, niin minulla oli paljon ystäviä ja minä palasin tosi harvoin heidän kanssa, mutta Suomessa minulla ei ole paljon ystäviä ja se on vähän vaikea. Joo, eli on hiljaisempi sosiaalinen elämä. Joo. Joo, ja se, mä luulen, että tämä on aika monella,
monella se, että on, monet tulee myöskin paljon sosiaalisemmasta kulttuurista, eli on tottunut siihen, että on tosi aktiivinen sosiaalinen elämä. Sosiaalinen elämä on rajallisempaa, se on niin kuin more limited, niin kuin rajallisempaa. Joo. Noel, mä huomasin, että sä liityit uudestaan, haluatko puhua? Joo, anteeksi, kun mä tulen takaisin, koska minun mikrofoni ei ole toiminut. Okei. Joo, tervetuloa takaisin. Kiitoksia. Joo, hyvä. Nyt se toimii ihan hyvin. Onko sulla jotakin sellaista, mitä sä tykkäät erityisen paljon tehdä Suomessa? Hyvä kysymys. Mä tykkään täällä Suomessa tekemään, eli mikä se on? Eniten tekemään ulkoilla. Mm-hmm. Esimerkiksi mennään campingille, reisulle lähin kylään. Sitten mitä tekemään? Tehdään erilaisia luontoa tekemistä. Mm. Mä laitan tähän nyt vaan tehdä erilaisia asioita. Joo. Luonnossa. Onko sulla sitten joku sellainen asia, mitä sä rakastit tehdä sun vanhassa kotimaassa, mutta Suomessa ei voi? Oho, juu. Mitä? Siellä on kotimaassa. Kotimaasta minä olen, niin kuin ajattelin, paljon sosiaalinen ihminen. Mm. Koska siellä minulla on paljon kavereita ja siellä on niin kuin joka viikon loppu me menen esimerkiksi kerhoon. Mm. Voi olla sosiaalinen ihminen. Mm. Joo, eli vähän sama asia, mitä Dima sanoi, että se sosiaalinen elämä on ihan paljon hiljaisempaa täällä, ei ole niin. Joo, kyllä. Okei, hyvä. Ja nyt kun meidän kuuntelijat kyselivät tästä tykätä-verbistä, niin tämä tykkäät on aika kiva, se on aika helppo silloin, kun sä käytät sitä verbin kanssa, koska silloin sä voit laittaa siihen sen tykätä sanan perään toisen verbin, toisen sanan perusmuodossa, jos se on tekemisen sana. Eli mä tykkään retkeillä, mä tykkään tanssia toreilla Kiinassa, mä tykkään ulkoilla, mä tykkään tavata mun ystäviä. Ja joo, ja tuossa muuten toi mun piti, Dima, korjata, eli toi ei käy, toi palasin vaan tai pelasin, vaan siihen pitää laittaa joku muu. Et oliko sä niin kuin vietit aikaa heidän kanssa? Olisiko se parempi? Vai pelasitko sä jotain pelejä, jalkapalloa tai? Joo, se on parempi sanoa vietää aikaa. Joo. Joo, koska se on aika iso. Se voi olla jalkapalloa myös ja se voi olla jotain pelejä, mutta joo. All right. Hyvä. Mä klieraan tämän ja mennään sitten eteenpäin. Mulla on pari muuta kysymystä. No sitten tässä on sama sana, mutta vähän eri juttuja. Nyt mä en laittanut tänne pitää-verbiä, koska se on vähän hankala toisen verbin kanssa. Et jos mä kysyisin tämän saman kysymyksen pitää-verbin kanssa, niin mun pitäisi kysyä, että minkä tekemisestä sä tykkäät eniten Suomessa? Se kuulostaa jo minulle itselleni sellaiselta kysymykseltä, että mä en normaalisti kysyisi niin, minkä tekemisestä sä tykkäät. Paljon helpompi on kysyä, että mitä sä tykkäät tehdä. Niin siksi mä en kirjoittanut sitä tähän. Mutta täällä on toi toinen versio, mikä sitten tavallisesti aina suomen kielen kursseilla opetetaan, tämä mistä sä tykkäät tai sitten mistä sä pidät, niin
tehdään tästäkin pari lausetta. Ja nyt kun tämä kysymys on toi mistä kysymys, niin mä en halua vastaukseksi, mitä sä teet, vaan nyt mä haluan, just tuolla oli jo joku esimerkki, että mä tykkään vaikka urheilusta, niin silloin sun täytyy siinä vastauksessa käyttää tätä samaa muotoa. Niin kertokaa joku asia. Tämä voi olla nyt joku taas kulttuuriasia, tai tämä voi olla joku kirja, teatteri, museo, paikka, joku sellainen konkreettinen asia, mistä sä tykkäät Suomessa. Ja sit voit kertoa myös joku konkreettinen asia, mistä erityisen paljon tykkäät sun vanhassa kotimaassa tai jossain maassa. Niin tuleeko sulle, Dima, jo mieleen joku asia? Voi olla myös joku firma, voi olla Fazerin suklaa, voi olla joku, mistä sä tykkäät. Minä tykkään Suomen kesästä. Joo. Minä tykkään, että Suomessa on paljon ja monta järviä. Joo. Monta järviä, koska minä tykkään uida. Minä tykkään uida. Joo. Järvissä. Joo. Hyvä. Ja minä tykkään ihmisistä, koska he ovat rauhallisia ja se sopii minulle hyvin. Mm. Ja minä tykkään työtapasta. Ahaa. Like joo. Working style. Joo. En tiedä. En ole varma. Joo, se oli ihan oikein sanottu. Mä tykkään työtavasta. Voi olla työtavasta. Tai sitten, jos haluat sanoa saman monikossa, niin työtavoista. Kumpi on parempi? Yksi tapa vai paljon? Työtavoista on parempi, joo. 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 Joo, hyvä. Käytätkö mieluummin tykätä vai pitää? No, minulle parempi tykkää. Joo, se on, mä luulen, että se on semmoinen ehkä tavallisempi. Hyvä, kiitos. Entäs Tao, tuleeko mieleen? Joo, minä tykkään kirjoittamisesta. Mistä työn? Kirjoittamisesta. Kirjo, joo, okei. Joo, nyt sä käytät sä voit sanoa, mä tykkään kirjoittaa. Joo. Mutta sä voit sanoa myös, mä tykkään kirjoittamisesta, mutta se on taas vähän pitkä ja kompleksinen. Okay. Mutta sitten jos sä käytät pitää verbiä, niin sit sun on pakko sanoa noin. Niin sano esimerkki vielä, jossa sä sanot saman pitää verbin kanssa. Joo, minun pitää ihmisten kanssa keskustelemisesta. Joo. Kans pitää liian pitkään. Minä tykkään keskustella ihmisten kanssa. Niin, se on just sama, mutta vähän lyhyempi versio. Eli mä tykkään keskustella ihmisten kanssa. Mutta huomattavasti helpompi. Joo, mutta en voi sanoa, että minä pitää keskustella ihmisistä kanssa. Jos pitää, se ei pitää olla mistä. Joo, joo. Tykkää nykyään modernissa kielessä sä saat käyttää verbin kanssa sitä niin kuin perusmuodossa, mutta pitää verbi on vielä tämä hirveän pitkä ja vaikea. Mä pidän ihmisten kanssa keskustelemisesta. Joo. En koskaan sanoisi näin. Se on niin pitkä. Okei, minä tykkään. Okei. Minä pitää kaikista, jotka saa minut innostumaan. Voisiko minä sanoa noin? Minä joo. Pitää kaikista, jotka saavat minut innostumaan. Joo, mä pidän kaikesta, joka saa mut innostumaan. Joo, kyllä. Voit sanoa näin. Joo.
Joo. Hyvä. Puhutte nyt. Tämähän on niin kuin yleisesti, sä voit tehdä tätä missä vaan, sä voit tehdä tätä Suomessa, sä voit tehdä kotimaassa tai missä vaan olet. Ei ole mihinkään maahan sidoksissa. Joo, okei. Entäs Noel, onko sulla joku esimerkki, mistä pidät tai tykkäät? Joo. Mistä minä tykkään Suomessa ajamista? Kauan paikan toisen paikan sitten mä tykkään myös maistumista erilaisia herkkuja. Ahaa. Mä vaihdan tähän nyt ton pitää verbin niin mä pidän erilaisten herkkujen maistamisesta. Joo. Ja sä voit tämän saman sanoa tykätä verbillä vähän helpommin. Osaatko vaihtaa? Mä tykkään. Mä tykkään maistumisesta. Maistaa. Maistamista. Joo. Maistaa. Perusmuoto. Joo. Maistaa erilaisia herkkuja. Joo. No tässä varmaan tullaan nyt sitten, onko Suomessa mitään herkkuja? Miksi, niin kuin makeisia. Ja kotimainen herkut, kotimaiset herkut. Jo karkeja ja mitä muuta. Minä tykkään myös kävimisessä tai se on paikana seikkailupaikka. Mä tykkään seikkailupaikoista. Joo. Seikkailupaikoista. Jos Joo, kerro vaan. Jos lapset voivat tekevät paljon ja nautivat. Mikä se on nimi kun mikä se on Tivoli? Joo, mä tykkään tivoleista. Tivoleista, joo. Joo, mä tykkään tivoleista tai toi seikkailupaikka on myös hyvä. Onko sulla joku sellainen huvipuisto tai seikkailupaikka lähellä sun kotia? Se on niin lähellä vain vesipuistossa. Joo, mutta seikkailupuisto ei ihan lähellä. Joo, vesipuisto on tosi kiva kesällä, jos on hyvä kesä. Joo. Joo, kyllä, hyvä. Tosi hyvä ja tosiaan aika monella varmaan sitten, kun puhutaan tuosta ruokakulttuurista, niin omassa kotimaassa on ihanat ruokakulttuurit ja Suomessa on ehkä vähän tylsä. Niin ne voi olla ehkä sellaisia asioita, mitä tykkää tehdä omassa kotimaassa. Et, joo. No sitten mulla on seuraava kysymys. Mikä sua kiinnostaa eniten? Eli nyt ei, tämä on vähän eri asia sitten taas kun tykätä, mikä kiinnostaa. Voi olla taas, jos ajatellaan jotakin kulttuurijuttua, että mihin sä haluaisit tutustua, mikä on sellainen asia, mitä sä haluaisit tietää tai sua kiinnostaisi osata enemmän, mutta et ehkä vielä tiedä tai ole tehnyt. Niin, onko Tiima, tuleeko sulle mieleen joku? Se on vaikea kysymys minulle ja vain yksi ajatus tuli, että minä kiinnostunut suomen kielestä. Mä olen asunut Suomessa yli 7 vuotta
Mutta vain viime vuonna minä olen aloittanut opiskella suomea, koska minun lapset puhuvat suomea, ja me päätimme elää Suomessa, ja minusta se on tosi tärkeää osata suomen kieltä, ja se on tosi kiinnostava minulle, ja minä vietän paljon aikaa, ja monta ihmiset sanovat, että suomen kieli on vaikea, mutta minä olen eri mieltä. Alussa on vähän vaikea, mutta sitten jos sinä vietä paljon aikaa, monta aikaa, se on normaali. Joo, tässä ehkä parempi sanoa, että jos käytät paljon aikaa, se on helpompaa tai menee paremmin. Joo, mä olen sun kanssa ihan samaa mieltä. mutta johtuu ehkä siitä, että mä olen silloin, kun mä aloitin opettajana, niin silloin oli ehkä vähän erilainen tapa, mutta sitten enemmän ja enemmän, kun olen opettanut 30 vuotta, niin semmoinen, että jos sitä oppii käytännön kautta, käytännöllisellä tavalla, niin se on ihan samanlainen kuin kaikki muutkin kielet, ettei se ole yhtään sen vaikeampi. Mutta se on tietysti aika henkilökohtainen asia myöskin. Että. Joo. Hyvä. Joo, ja tuossa mä kirjoitin ton, sä sanoit, että me päätimme pysyä Suomessa tai sitten päätimme jäädä Suomeen. Sä voit sanoa kummalla tahansa tavalla. Joo. Stay. Sitten mä lisäsin tuonne, että vietän paljon aikaa suomen kielen parissa. Niin tää on vähän sama kuin kanssa, mutta se sopii tuohon lauseeseen ehkä paremmin. Joo, hyvä. Kiitos. Tuliko taolle joku ajatus? Minua kiinnostaa ihmiset, jotka ovat luovia ja rohkeita. Minua kiinnostaa lehteä. Voisiko se verbi tähän? Minua kiinnostaa lehteä viikonloppuna mokkiin. Joo. Lehteä viikonloppuna mokkiin. Minua kiinnostaa se, että asiaa tehdään oikein tavoin. Joo. Joo. Tehdä asiaa. Kiinnostaa se, että asia. Voisiko se, onko minua voi olla, se, joo. Lauseella? Joo, kyllä voi olla siinä pikkusen semmoinen pieni detalji ehkä muuttuu. Minua kiinnostaa se, että tehdään asiat hyvin ja kunnolla. Tehdään asiat. Eli tämä on niin kuin, minua kiinnostaa se, että yleensä ihmiset tekee asiat kunnolla. Ja sitten jos sä ajattelet itse, mua kiinnostaa itse tehdä asiat kunnolla, niin kumpaa sä tarkoitat? Molemmat. Molempia, minua kiinnostaa, kiinnostaa tehdä asiat kunnolla. Ja, joo, molemmat sopii ihan yhtä hyvin. Joo, kyllä. Ja tämä nyt varmaan jo huomasitte, että lause on just tällainen, että tässä on toi minua kiinnostaa. Ja sitten täällä voi olla verbiperusmuodossa ja sitten minua kiinnostaa
mikä, niin tämä myös se, mikä sua kiinnostaa, niin se myös ei tarvitse sitä vaihtaa, vaan että se on ihan perusmuoto käy siellä, koska täällä on se, ketä kiinnostaa. Täällä on jo tuo muoto vaihtunut, eli se kohde tai se mitä mikä sua kiinnostaa, niin se voi olla perusmuodossa. Tuolla myös Diman esimerkkeissä oli anteeksi, sama juttu. Voisinko sanoa esimerkiksi, minä olen kiinnostunut suomen kielestä. Voit sanoa, mutta se on eri lause. Eli idea on sama, mutta mä olen kiinnostunut. Se on taas olla kiinnostunut mistä, niin suomen kielestä. Ja sä taisit sanoakin näin. Se on ihan oikein, mutta se on taas erilainen struktuuri. Eli mä olen kiinnostunut mistä, tai sitten mua kiinnostaa suomen kieli. Kumpi on helpompi sulle? Toinen on helpompi minulle. Joo. Eli toi mua kiinnostaa suomen kieli. Idea on täsmälleen sama kuin tämä. Voit valita, kumpi sopii paremmin. Miksi minusta tuntuu, että minä olen kiinnostunut jostain? Siten se onko se minä enemmän aktiivinen? Jos minua kiinnostaa, onko se enemmän minä passiivinen? Voi olla. Okay, siinä täytyy ihan miettiä sitä, mikä ero siinä on. Siinä ei ole iso ero. Mua kiinnostaa suomen kieli. Mä olen kiinnostunut suomen kielestä. Voi olla joku toinen ihminen sanoisi toisella tavalla, mutta musta tää on ehkä isompi. Että tämä on niin kuin mua kiinnostaa suomen kieli kokonaisuudessaan, kokonaan. Ja mä olen kiinnostunut suomen kielestä. Niin kuin tää STA, se on usein vähän sellainen osa. Joo, niin aivan, joo. Nyt. Voi olla, että mä olen kiinnostunut suomen kielestä, ruotsin kielestä, espanjan kielestä ja sitten vielä jäätelöstä ja kahvijuomisesta ja monesta muusta asiasta. Mutta jos mä sanon, että mua kiinnostaa suomen kieli, niin se on top 1 ehkä. Mm. Ehkä vähän enemmän, mutta nämä on vähän sellaista, että ei, mun täytyy oikeasti ajatella, että no onko niissä jotakin eroa vai ei. Joo, mutta hyvä kommentti, hyvä kysymys. Siinä voi olla, että semmoinen ihan pieni mikrodetaljiero voi olla. Joo, mitäs Noel, tuliko sulle mieleen joku, mikä sua kiinnostaa? Joo, minua kiinnostaa muuta pienen kaupunkiin. Aha. Koska minua kiinnostaa tietää, mikä on ero elämän pienessä kaupungissa vai isossa kaupungissa. Ja onko minua myös kiinnostaa, kun minä kehitän tai kielen taidot, vai kun minä sain kaverit, vai mitä elämä on erilaisia asuman pienessä kaupungissa. Joo, saada tietoa. Millaista on asua pienessä kaupungissa? Pieno. Onks missä päin Suomea sä nyt asut? Minä asun nyt Helsingissä. Joo. Neljä vuotta. Joo. Onko sulla mielessä joku pieni kaupunki, joka voisi olla kiva? Ei ole vielä mietin, mutta ajattelen Pohjois-Suomessa, ei niin kauas Suomesta,
Ah, Helsingistä. Ajattelin Lovisa vai Matsala. Joo. Niin kuin vähän uusimman alueella. Joo, Uudenmaan alueella, mutta vähän pienempi kaupunki. Joo. Mä kävin tänään Loimaalla ja siellä on paljon firmoja, jotka etsivät työntekijöitä. Ja mä luulen, että pikkukaupungeissa voi olla aika hyvin töitä, koska monet ihmiset haluaa muuttaa Helsinkiin. Päinvastoin, kun sinä haluat muuttaa ehkä johonkin toiseen paikkaan, niin se on mielenkiintoinen juttu, mutta siellä varmasti voi olla yllättäviäkin työpaikkoja, jos ihmiset, niin heillä on todella iso työvoimapula monessa firmassa. Me kävimme tänään aamulla yhdessä yrityksessä ja se voi olla töiden kannalta ihan hyvä juttu. Hyvä. Joo. No, toivottavasti löytyy joku oikein kiinnostava paikka. Joo, se on iso päätös. Kyllä, kyllä. Joo. Pikkukaupungeissa on hyvät puolensa. Esimerkiksi parkkipaikka on aina helppo löytää. Ja on monia muitakin. Monet palvelut toimii tosi hyvin. Ei tarvitse jonottaa lääkäriin. Melkein heti pääsee moneen palveluun. Poliisiasemalla saa passin heti huomenna. Mutta onko siellä paljon kauppaa ja tavarakauppaa? Voi olla, että riippuu kaupungista. Mä itse olen pikkukaupungista kotoisin. Olen syntynyt Tampereella, mutta Valkeakoski on siinä lähellä pikkukaupunki. Niin siellä on kauppaa. Se on yksi esimerkki, mutta on kauppoja, mutta kaikki on siellä aika paljon kalliimpaa, että sitten jos menee isompaan kaupunkiin, niin voi ostaa ehkä vähän halvempia tavaroita ja on enemmän valikoimaa. Että se on ehkä yksi huono puoli sitten pikkukaupungissa. Joo, mutta toisaalta nykyään on näitä kauppaketjuja, Prismat ja City Marketit ja isot kauppaketjut, niin myös pienillä paikkakunnilla saattaa olla, että voi olla ihan erilainen juttu, kun mulla on 30 vuotta, kun olen asunut pikkukaupungissa. Onko pikkukaupunki myös kaupungissa myös palvelutalo vai terveystalo vai? Joo, jos riippuu kuinka pieni kaupunki on. Ah, joo. Mutta jos, no esimerkiksi Valkeakoski, niin siellä oli 20 000 ihmistä, että kyllä se minusta on pieni kaupunki, mutta jonkun mielestä, jos voi vertaa tosi tosi pieneen kaupunkiin, niin kyllä se riippuu kuinka paljon ihmisiä siellä on, että mitä palveluja saa. Joo, mutta hei, mennään eteenpäin ja edelleen nyt mennään näitä sanoja vähän eteenpäin ja mietitään sitä kulttuurissa. Eli mikä sua kiinnostaa Suomessa? Kulttuurissa me vähän puhuttiinkin siitä jo. Mitä sun mielestä kannattaa? Tämä kannattaa on myös sellainen sana, joka tykkää perusmuodosta, eli mitä sun kannattaa tehdä. No, Suomessa kannattaa grillata, Suomessa kannattaa käydä uimassa, Suomessa kannattaa tehdä sitä tätä. Voitte antaa jotain esimerkkejä. Tai sitten jos sun joku ystävä, sukulainen tulee Suomeen, niin mitä sä suosittelet tekemään Suomessa? Miten sä houkuttelet Suomeen uutta työvoimaa tai ehkä opiskelijoita? Ehkä tässä nykyisessä poliittisessa tilanteessa niin voi olla vaikeaa, mutta valitse näistä joku, mitä haluat kommentoida ja kerro, käytä näitä sanoja. Ja jos jo sanoit tarpeeksi tuosta ensimmäisestä, niin voit hypätä sen yli ja sitten valita kakkosen, kolmosen tai nelosen, niin tuleeko sulle, Diima, joku sellainen ajatus, mitä sun mielestä kannattaisi?
Minä valitsin kolmas vaihtoehtoa. Mitä sä suosittelet tekemään Suomessa? Minusta Suomessa on tosi hyvä maa, kun sinä voit viettää paljon aikaa luonnossa, koska minä tykkään Suomen luonnosta. Ja tässä on monta kansalaispuistoja. Järviä ja paikka, missä esimerkiksi sinä voi grillata ulkona metsän keskellä. Ja tässä on tosi paljon hyviä kulkureissiä, en tiedä. Kulkureittejä, joo. Joo. Joo, ja niitä pidetään kunnossa aika hyvin. Mitä? Niitä pidetään kunnossa hyvin, eli siellä on joku ihminen, joka hoitaa niitä kulkureittejä. Et on paljon hyviä kulkureittejä, ja ne ovat hyvässä kunnossa, koska joku hoitaa niitä. Jatkaaks Tao tosta. Joo, minä suosittelen käyttämään Suomessa tasa-arvoisuutta ja vapautta hyväksi. Tasa-arvoa. Vapautta. Joo, toi olisi ehkä tämän voisi ehkä pikkusen muokata tätä lausetta, toi käyttämään hyväksi, niin onko sä kuullut sellaista sanaa kuin hyödyntää? Joo, aivan, hyödyttää Suomessa tasa-arvoa ja tasa-arvoa. Niin, niin se voisi olla hyödyttää. Ehkä vähän helpompi lause tuossa. Joo. Miten sitä hyödynnetään? Joo, miten, niin sitten se... voi puhua, mitä sinä haluat, varsinkin nyt minä teen stand-upia. Olla nauti tästä vapaasta ilmapiiristä. Joo. Ja voi ilmaista omaa mielipiteitä. Joo. Ilman pelkoa. Joo. Myös työpaikalla. Joo, myös työpaikalla. Varsinkin työpaikalla, kun tämä pomo ja työntekijä keskellä ei ole semmoinen isoa hierarkia. Voin puhua mut pomosta tai tämän johtajasta. Vapaasti annetaan mielipiteitä. Mikä sun kokemus on? Käyttävätkö jotkut ihmiset, tai niin kuin, miten mä kysyisin tätä? Monta kertaa, kun ihminen tulee Suomeen ja hän ei tunne tätä kulttuuria, niin sitten ensin tuntuu siltä, että tämä on ihan totaalisen vapaa, ja sitten alkaa toimia tavallaan sillä tavalla, että luulee, että tämä on totaalisesti vapaa, että ei esimerkiksi tarvitse tulla ajoissa töihin tai voi puhua ihan mitä vaan tai voi tavallaan niin kuin rikkoa sääntöjä. Sitten tulee yllätyksenä se, että ne rajat tulevatkin vastaan jossain vaiheessa, että kun on niin paljon sellaisia vähän niin kuin hiljaisia sääntöjä. Ymmärrätkö mun kysymyksen? Joo. Niin onko sulle jotain kokemuksia tällaisesta?
Se on ymmärrettävä, mutta minä ihan siitä alkulehteestä siitä, että semmoinen paikka, jossa sinne ei voi kritisoida ylhäältä olevia. Mutta joo, vain tästä perusteella. Mutta, mutta ei liian kaikissa asiassa on kaksi puolta. Jos menee liian pitkällä, se ei ole myös hyvä juttu, ei ole hyvä juttu. Mutta tärkeä semmoinen vapaa tunne. Sitten se tasa-arvoinen tämän pommun kanssa, tämän virkailijan kanssa, virkailijan kanssa. Virkailija ei ole enää mitään, hän palvelee minua, eikä minun pitää lahjoita häntä. Muuten hän ei tarvi lahjoa virkailijan. Joo. Joo, voi niinku luottaa siihen, että yleensä he toimivat sääntöjen mukaan ilman, että tarvii lahjoa ketään. Joo, ja Suomessa on sellainen ajatus, että läksee virkailijat, palvelijat kanssa. Mutta muun kokemuksen mukaan se virkailija oli sellainen, virkailijalla oli sen valtaa. Sitten me olemme sellainen, pitää olla alistua siihen valtaan. Mutta tämä on se demokratia sellainen, minulle se on alkulehtistä. Tämä perusajatus. Joo. Joo, tosi mielenkiintoisia ajatuksia. Näistä voisi joskus keskustella lisääkin. Että siinä on aina monta puolta asioissa. Ja sitten kun mennään liian pitkälle toisessa, että joku sellainen balanssi tai tasapaino niiden asioiden kanssa on ehkä tärkeä. Ja sitten näkee myöskin selvemmin, kun on kokemus erilaisesta ympäristöstä. Että sitä ei, mä luulen, että suomalaiset ei ehkä niin kuin kiinnitä siihen sillä tavalla huomiota, että he eivät, jos ei ole kokemusta, että monet on asunut tietysti toisessa maassa ja sitten tulee se kokemus, mutta se että miten iso asia se on ja miten tärkeä asia se on, että voi tosiaan kertoa ja kritisoida vapaasti ja voi saada oikeasti apua virkailijoilta ilman, että on korruptiota. Ja Suomi, onko se maailma harvoin, onko se harvoinen semmoinen korruptiutuma? Joo, vähiten. Joo, vähiten. Korruptioitu. Korruptoitu. Ehkä mä voisin kirjoittaa tähän, että yksi. Joo. Maailman, koska kyllä korruptiota on joka paikassa myös Suomessa, mutta ehkä vähemmän kuin jossain toisessa paikassa. Et Suomi on yksi maailman vähiten korruptoituneita maita. Ehkä noin. Joo. Joo, kyllä. Joo. Joo, mielenkiintoinen näkökulma. Mitä Noel haluaisit lisätä vielä? Joo. Minä valitsen toinen lause, kysymys, mitä kannattaa tehdä Suomessa. Ajattelen, se on ihastua. Ihastua Suomen luontoa, koska ajattelen, Suomessa on paljon kauniita maisemia. Ja siellä on paljon tekemistä siellä. Ja se on kannattaa suoja. Suoja ja tulevaisuudessa. Mikä sukupuoli. Ja. Joo, joo. Ootas, mä kirjoitan, toi on hyvä lause. Kannattaa suojella luontoa tuleville sukupolville. Sukupolville. Ja. Joo. Ja se on myös kannattaa yrittää
opiskelija uuden ammatin, koska sillä on niin kuin, Suomessa on demand. Tarve työntekijöitä paljon ammatista ja paljon urasta. Ja kun ihmisellä on paljon aikaa opiskelemaan erilaisia juttuja. Ja harrastaa. Joo. Ja tarkoitatko sä tässä sitä, että kun Suomessa se työaika on aika, se on kohtuullinen, ei ole mitään hirveän pitkiä työpäiviä, niin kuin monessa maassa on 6 päivää viikossa työpäivä ja tosi pitkät työpäivät, niin meillä tavallisesti se työpäivä päättyy silloin, kun se päättyy, ja sitten sulla on vapaa-aikaa. Vapaa-aikaa. Joo. Tarkoititko sitä tuolla viimeisellä? Joo. Siinä voi mennä koulun työn jälkeen ja tekee, harrastaa, urheilusta työn jälkeen ja opiskelun jälkeen. Kyllä, joo, ja monet tekee niin. Se on nyt, uusi hallitus on päättänyt lopettaa aikuisopintotuen. Niin nyt jos olet aikuinen ja haluat opiskella, jos sulla on, jos olet ollut jo pitkään Suomessa, niin nyt kannattaa, nyt kannattaa nopeasti hakea aikuisopintotukea, koska se loppuu pian. Eli voi nyt vielä voi hakea aikuinenkin opintotukea ja vaihtaa ammattia, uraa. Joo. Joo. Siitä on nyt ollut paljon keskustelua tuolla mediassa. Joo. No niin. Hyvä. Okei, kiitos. Katsotaas, ollaanko me. Meillä on vielä ihan pikkusen aikaa, niin mä näytän, mitä mulla täällä. Me ollaan oikeastaan nyt käyty nämä sanat, mitä mä ajattelin, että katsotaan, mutta me ollaan puhuttu myös siitä suomalaisesta kulttuurista, ja olette maininneet jo monta kertaa suomalaisen luonnon. Kyllä se vaan aika tavallista on, että meistä moni on tottunut, kuka on asunut Suomessa paljon aikaa, pitkän aikaa, tai sitten elänyt Suomessa koko elämän, niin me ollaan aika totuttu siihen, että me retkeillään metsässä ja me käydään kansallispuistoissa ja ollaan mökeillä. Et meille se luonto on kyllä tärkeä, ja se on ihana kuulla, että se on myös tullut tärkeäksi, vaikka ei ole ehkä lapsesta asti tottunut siihen, että se luonto on siinä lähellä. Ja se on turvallinen, aika turvallinen, ei ole mitään tiikereitä siellä tai jotakin vaarallisia käärmeitä paljon. Mä keräsin tilastokeskuksesta, tässä on statistiikkaa vuodelta 2023, niin musta ihan mielenkiintoisia nostoja. Mä voin laittaa taas tämän dokumentin tuonne videon alle, jos sua kiinnostaa katsoa tämä koko raportti. Mutta tässä näkee nyt näitä pikkukaupunkeja ja isoja kaupunkeja, että kuinka paljon tai minkä kokoisia kuntia on, tai miten ihmiset olivat 2022 eri kunnissa, 46% ihmisistä asui tässä on niin kuin isossa kunnassa, ja sitten pikkukunnissa asuu vain 22% ihmisistä. Ja sitten täällä oli vähän meidän väestöstä, eli viime vuonna väkiluku oli 5,5 miljoonaa. Ollaan edelleen tosi pieni kansa. Siinä on vähän vauvoja,
vauvoja syntyy paljon enemmän, paljon vähemmän kuin sitten vanhat ikäluokat poistuu täältä meidän keskuudesta. Eli sais syntyä nyt, osallistukaa talkoisiin ja lapsia saisi syntyä paljon enemmän, että meidän väkiluku ei pienentyisi. 18 ihmistä kilometrillä on asukkaita Suomessa, eli se tiheys, kuinka paljon ihmisiä on neliökilometrin alueella, niin meillä on aika vähän ihmisiä per kilometri. Ja sitten täällä on taloudesta vähän lukuja, palkansaajien kokonaisansiot, paljonko mikä on keskipalkka. Edelleen, vaikka puhutaan, että Suomi on tasa-arvoinen, niin näyttää siltä, että miesten palkka on vähän isompi. Voi olla, että ammatin valinta on vähän erilainen. Sitten yrityksiä on näin paljon, jotka on saaneet jotakin yritystukia. Tämä oli muuten korona-aika, että tosi monet saivat korona-aikana vähän erityisen paljon rahallista tukea. Ja täällä on bruttokansantuote ja valtion velka on aika iso. Palvelualoilla on paljon työtä, maa- ja metsätaloudessa vain 4%, vaikka meillä on metsää yli 70%, että on tosi pieni siihen nähden, teollisuus 21%. Sitten täällä on velkaa on monella, paljonko maksoi bensiini ja diisseli. Meillä on 509 652 mökkiä, en tiedä onko tämä ihan tarkka luku, mutta kahden numeron kaksi tarkkuudella, että ehkä joku on laskenut sitten ne noin tarkasti, kun se on tilastokeskuksen tilasto. Saunoja on 2,4 miljoonaa. Sitten täällä on yhteiskunta ja ympäristö, minkä tyyppisiä autoja meillä on, kuinka vanhoja autoja ja paljonko kulutamme sähköä, paljonko käytetään rahaa RDA, tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoimintaan, paljonko on maatalousyrityksiä. Ja sitten tässä on vielä vähän kansainvälistä vertailua siitä, että paljonko ihmisiä ja mikä on bruttokansantulo, inflaatio, työttömyys, prosentteja. Ja sitten tässä on vähän Suomen historiaa. Viimeisiä isoja tapahtumia tuo Naton täysjäsenyys tänä vuonna. Niin mun mielestä tosi mielenkiintoinen dokumentti, jos haluatte katsoa. Haluatteko te kommentoida jotakin näihin kulttuuri- ja kirjallisuus- ja urheiluasioihin? Me ei tänään ehditä eikä ruokakulttuuriin, mutta puhutaan niistä ehkä sitten joku toinen kerta lisää. Haluatteko kommentoida? Minä haluaisin kysyä, että se 46, yksi henkilö, se prosentti, tarkoittaa sitä, että melkein puolet kansasta asuu yksin. Onko se tarkoittaa sitä? Joo. Koska mulla on yksi vitsi, että kun erosin äitini, sääli minua, sanoi, äiti asuu Suomessa, suomalaiset ovat maailman onnellisin kanssa. Puolit ovat sinkuja lukutu humalassa. Äiti sanoo, älä juo liikaa. Joo. Vitsi, se on tuota, puolit on sinkuja niin, oikeasti. Kyllä, se on vakava vitsi. Joo, kyllä, hyvä. Joo, just näin. Ja tosiaan samaan aikaan, niin se, että mistä se on, niin sitten syntyy. Jos yksin on mukavaa, niin en tiedä. Joo. Hyvä. Tässä ehkä meidän tapaaminen tänään. Mitäs teette? Menettekö nukkumaan vai lähdettekö lenkille ulos? Minä olen vielä töissä. Okei.
Joo, mihin aikaan pääset kotiin? Keskiyönä, keskiyötä. Okei, okay. Joo. No sitten. Minä luen vielä uutisia. Joo. Kodimalla rauhallinen ilta. No, minun täytyy mennä kaupaan Prismaan nyt. Joo, hyvä idea. Munkin täytyisi mennä, mutta katsotaan, jaksanko lähteä vielä tänään. Joo, mutta hei, kiitos paljon. Oli taas kiinnostava jutella teidän kanssa ja oikein, oikein hyvää loppuviikkoa ja viikonloppua myös. Joo, kiitos. Kiitos. Samoin. Nähdään taas. Moikka. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moi, moi. Hei, hei.